Tervetuloa seuraamaan kauden ensimmäistä IAME Series Finland -osakilpailua Kouvolaan. Tämän kilpailuviikonlopun tarjoaa AKR Betoni. Kouvola on Kaakkois-Suomessa Kymenlaaksossa sijaitseva reilu 80 000 asukkaan ja maan 10. suurin kaupunki. Heti kauden avauskilpailussa tehtiin historiaa, sillä ilmoittautuneita kuljettajia oli 171, mikä on kaikkien aikojen ennätys. Avauskilpailun näyttämänä toimi 3. vuotta peräkkäin mahtava Kouvolan Tykkimäki Circuit, jolla on pituutta reilut 1200 metriä. Rata-alue sijaitsee Hovipuisto Tykkimäen läheisyydessä noin 6 kilometrin päässä Kouvolan keskustasta. Vielä kaudella 2017 sarja tunnettiin nimellä X30 Challenge Finland, mutta nyt moottorivalmistaja IAMEn tuella järjestettävä sarja tunnetaan nimellä IAME Series Finland. Tästä muutoksesta sekä muista sarjan uusista kertoo nyt sarjan promoottori Mikko Laine. Viime kaudella tästä puhuttiin X30-sarjalla ja nyt tämä on IAME Series Finland. Miksi tällainen muutos ja mitä luokkia se on tuonut tullessa? No oikeastaan nimen muutos ei tuonut suoraan luokkia mitään lisää, mutta se on ihan looginen muutos sinänsä, että X30 on IAME moottoritehtaan tuote. Ja siellä on muitakin tuotteita, ja X30 on ainoastaan yksi niistä. Ja tämän IAME Seriesin alla voidaan käyttää niitä muitakin tuotteita, niin se oli vähän hassu tavallaan brändätä se alunperinkin X30. Tämä on nyt paljon loogisempi muutos, ja samalla saatiin vähän tätä imagoa muutettua 2000-luvulle tästä 90-luvun versiosta, niin ehkä tämä oli ihan toivottu muutos, että tietysti se aiheuttaa aika paljon hämmennystä ja muuta. Se ei ole mikään ihan halpa muutos kaikkinensa, että koko imago vaatteista, teippauksista, moottorin kuorista lähtien niin tulee muuttumaan, niin sinänsä tämä näkyy joka puolella, mutta käytännössä se ei sitten muuta positiivista asioista kuitenkaan mitään pois. Tänä kesänä on paljonkin uusia asioita, mutta yksi ehkä mielenkiintoisimpia asioita, mitä meillä on, niin on tämän näkyvyyden parissa. Me jatketaan TV-ohjelman tuottamista tällä kaudella. Livestreamin laatu tulee parantumaan entisestään. Ja yksi tosi iso asia, mikä meillä on tänä vuonna, niin meillä on Honkajoella ajetaan IAME Nordic Cup yhdessä Netsi Driftingin kanssa. Eli Driftingin Pohjois-Euroopan mestaruuskilpailu ajetaan Suomessa ja meillä on kartingkilpailu samana viikonloppuna samassa paikassa. Ja driftingiin on tulossa kuitenkin, odotetaan tuhansia katsojia sinne paikan päälle, niin samalla tulee sitten katsomaan kartingia ja saadaan kartingin tietoisuutta levitettyä ihan uskomattoman paljon eteenpäin. Niin tämä on semmoinen tavoite, mitä me yritetään vielä tulevaisuudessa tehdä enemmän ja enemmän. Viime kesänähän me ajettiin silleen, että lauantaina ja sunnuntaina oli ihan täysin erilliset kilpailut. Ja siinä oli omat rajoitteensa. Se kilpailuviikonloppuista tuli vähän sellainen, että siellä juostiin aika nopeasti teltalle ja sieltä sitten takaisin kilpailulähtöön, että se oli aika hektinen ja sitten ehkä tapahtumasta päässyt nauttimaan niin paljon kuin olisi toivonut. Eli meidän muuttui sillä lailla, että lauantaina ajetaan harjoitukset, aikaajot ja alkuerät ja sunnuntaina ajetaan sitten finaalivaihe kokonaan. Ja aikaisemmin koettiin 2 erillistä kilpailua, eli 2 finaalia, ja nyt ajetaan sunnuntaina 2 finaalia. Että sinänsä sarjapisteiden kannalta nämä kaudet on keskenään vertailukelpoisia. Ja sitten taas kun me pidennettiin jokaista ajosessiota itsessään, että alkuerätkin on pidempiä kuin viime vuonna, niin siinä vaiheessa se kokonaiskierrosmäärä, mikä tavallaan mitataan sitä, että paljonko laittaa rahaa ja paljonko saadaan vastin, että se pysyy lähes identtinen, että puhutaan muutaman prosentin muutoksesta ainoastaan siinä. Kausi 18 on siis entistä suurempi ja näyttävämpi. Radan varikkoalue näytti erittäin täydeltä jo kilpailuja edeltävänä torstaina, kun lähes kaikki kuljettajat sekä tiimit olivat saapuneet paikalle. Lauantaina päästiin nauttimaan aurinkoisesta kisapäivästä, joka alkoi warm-upilla eli kotoisammin lämmittelyajoilla. Lämmittelyjen jälkeen ajettiin aikaajot, joista määräytyy alkuerien lähtöpaikat sekä ajoryhmät radan kapasiteetin ylittyessä. Merkittävää autourheilutapahtumaa oli tullut seuraamaan kunnan päättäjien lisäksi myös oikeus- ja työministeri Jari Lindström. Tapahtumaa juontamassa ollut Aleksi Hamilton Haleen pääsi jututtamaan moottoriurheilusta kiinnostunutta ministeriä. Ei muuta kuin hei,
oikein paljon tervetuloa sieltä kaikki katsojat tänne IAME Series Finlandin Motorhomeen. Ja me otettiin tänne Aleksi Hamiltonin Motorhome Corneriin tänne moottoriurheilun pyhättöön. Eli otettiin työministeri Jari Lindström. Oikein paljon tervetuloa. Minä kiitän. Nyt ollaan Racingin pyhätössä. Me istutin sut tähän oikein tällaiseen varikkobussiin ja Motorhomeen. Miltä tämä niin moottoriurheilu nyt näyttää sun mielestä? Tämä on hienoa, kun pääsee tänne sisäpiiriin. Tämä todella lämmittää. Tuossa käytiin tutustumassa, katsomassa. En ole koskaan aikaisemmin käynyt. Moottoriurheilua olen kyllä käynyt katsomassa, mutta en niin kuin tämmöistä karttingia koskaan. No, nyt sä oot sellaisen alueen äärellä, eli kartingihan on se, mistä meidän Kimi Räikkönen, Mika Häkkinen, Salot ja kaikki on lähtenyt tekemään omaa uraa ja Suomea niin tunnetuksi maailmalle. Ja tämä on se periaatteessa se puhtain, Arto Sennakin aikoina sanoi, että hän oli ikävä kartingi, koska tämä on se puhtain urheilumuoto racingissä, missä ajeltaan kaveria vastaan kilpaa. Nyt sä oot nähnyt vähän varmappeja aikoja tuossa, niin miltä sun mielestä näyttää? Tulevaisuus näyttää hyvältä. Tämä on tosi hienoa, että täällä on pöhinää Kouvolassa ja Suomessa. Tämä on hieno kisa ja mun mielestä niin positiivista on nähdä, että se on myös kansainvälistä touhua. Että tämä ei ole mitään pelkästään suomalaisten keskenään pyörittämään, vaan tosi hienoa. Ja sen verran täytyy kehua, että mä tulin tuolta, se oli viime syksynä, tultiin Afrikan matkalta ja lennettiin sitten koti Suomeen ja Saksasta jatkolento, niin ihmettelin siinä, että kukahan toi kaveri on, kun on niin tutun näköinen, istui mun etupuolella, niin Valtteri Bottas oli samassa kyydissä. Pakko oli ottaa valokuvaa, että hän on sentään oikea julkkis ja minä olen sitten vaan tekojulkkis. Otit siihen selfien? Otettiin sitten selfiet siinä, joo, kyllä. No hei, Valtteri Bottas on kaveri, joka on dominoinut myös kartingissa ja nyt kun puhutaan periaatteessa työstä, hyvin kun puhuit tuostakin Kouvolasta, kun täältä päin ollaan sun muuta, niin miltä sun mielestä näyttää tämä paketti, mikä tännekin on raahattu tällä hetkellä, mitä se tekee Kouvolan niin kun periaatteessa tälle, muutenkin tänne niin kun elämälle ja työllistämiselle? Se tekee hyvää siinä mielessä, että tulee uskoa siihen, että täälläkin voi toimia ja voi toimia isosti. Ja mun mielestä se on iso asia, koska tätä seutua tässä viime vuosikymmenen aikana, niin tätä on koetellut aikamoinen rakennemuutos ja sen mukana on tietysti tullut sitä synkkyyttä, mutta nämä tuo mun mielestä valoa tunnelin päähän tämmöiset tapahtumat ja uskoa siihen, että kyllä täällä voidaan tehdä asioita. Ja toi on hienoa, että toi on erittäin iso arvostus ja heti aamulla tuossa kun näin, että olet paikalla, niin piti tulla laittaa kättä kuivumaan, koska se on hienoa, että saman tien vaikka puhut itsekin, että ei välttämättä moottoriurheilutapahtumia tai muuta on, se ei ole niin kuin sellainen, että siellä käydään joka viikko, vaan tullaan tutustumaan erilaisiin tapahtumia, minkälaista toimintaa, niin tässä sen näkee parhaiten itse, että miten iso paketista tästäkin on kysymys, kun miettii 170 kuljettajaa ja siihen huoltajat päälle, niin täällä on melkein tuhansia ihmisiä sitten tällä viikonloppuna paikalla. Se on jo hieno asia. Sitten aina näissä tällaisissa tilaisuuksissa on pakko kiittää niitä vapaaehtoisia ihmisiä, jotka uhraa sitä omaa aikaansa ihan joko ilmatteeksi ja jopa maksaa siitä ilosta. Niin mun mielestä se on niin kuin käsittämätön. Se kertoo jotain siitä, että haluaa olla tekemässä jotain hyvää omasta sydämestä, omasta tahdosta. Niin aika liian harvoin näitä ihmisiä kiitetään. Että tässä nyt on loistava tilaisuus sanoa minunkin puolesta kiitos näille ihmisille. Eli sinne eetteriin kiitos vaan kaikille tosiaan, jotka on tällaistakin pyörittämässä tällaista pakettia. Ja kun mietit sitä pakettia, niin puhutaan junioriurheilusta. Sä oot varmaan hyvin, kun sullakin oli pieniä lapsia sun muuta, niin varmaan iloinen katsoa, että minkälainen, katsoo miten paljon täällä on niin kuin junioreita ja tekee sitä omaa intohimoa. Kyllä, ja tuossa aika lailla vaikuttavaa on, että katsoo, että haalarit seisoo ihan itsekseen tuossa paikalla, että no ei, siellähän on pieni poika sisällä, että se on hienoa, että nuoresta aloitetaan tämmöinen, eikä se ole pelkästään sitä urheilua, vaan se on sitten kanssakäymistä ja toisen kunnioittamista, sääntöjen noudattamista ynnä muuta, että se on tämmöistä kasvatustyötä myös. Ja se on välillä, me unohtuu ehkä siinä totisen kilpailun yhteydessä, että siinä on paljon muutakin. Tässä kun puhuttiin just tällaista paketista sun muuta, niin tää on hienoa, että me tiedetään Kouvolallakin on ollut pitkä historia moottoriurheilussa. Nyt samalla viikonloppuna ralli SM-kilpailut itse asiassa täällä, niin sehän on hyvä, että vähän niin kuin yhdistetään samaan viikonloppuun eri motorsport-tapahtumia, mutta se, että varmaan sellainen kaneetti tähän niin kuin haluaa meidänkin puolesta sanoa, että tällaista ei missään nimessä niin kuin, saa periaatteessa niin kuin lakkauttaa tai poistaa tai yrittää painaa alas, vaan nyt kun katsotaan tätäkin, kun liput liehuu ja muuta, niin tätähän pitää tukea oikein kunnolla. Se on ihan totta, ja tässä on tiedä, että täällä on ollut haasteita, että kaupungin kanssa käyty keskustelua tästä alueesta ja sen tulevaisuudesta, ja mun ymmärtääkseni nämä on mennyt positiiviseen suuntaan nämä keskustelut.
Ja kun me tiedetään, että kun mainitsit tuon rallin tuossa, eilen huomattiin tosiaan, kun tuossa ajeltiin, että siellä on ralliautoja tuolla liikenteessä. Ja sitten meillä on tämä iso hanke tulossa tuonne Tillolankankaalle, Kymi-ring. Nämä ei ole millään lailla toinen toisiaan poissulkevia asioita, vaan päinvastoin nämä tukee toinen toisiaan. On tärkeää, että on harrastajille omia juttuja. Ja sitten on tämmöisistä markkinaehtoisesta ajattelusta lähteviä tämmöisiä asioita, niin kuin tämä Kymi-ring. Nämä ei ole millään lailla, eikä saa asettaa vastakkain. Ja mun mielestäni, kun tämän ymmärrämme, niin sen jälkeen tämä homma eteenpäin. Se on juuri näin, ja nyt kun mietitään Kouvolan rataakin, miten historiallinen rata toi on, ja itse asiassa Kouvolan rallycross-rata ja tämä karting-rata myös, mutta rallycross-rata niin tituleerattuu ihan rallycross-kuljettajien ympäri maailmaa niin yksi parhaimmista radoista, ja sehän on meillä Suomessa niin kuin erittäin kova myyntivaltti, mitä meillä Suomesta löytyy, ja vielä kun siellä laittaa Kymi-ringit tuohon viereen, niin nämä on sellaisia juttuja, että niin kuin näistä pitää kiinni ja niin kuin arvosta. Kyllä, ja kun se menee sitten eteenpäin, niin sitten voidaan sanoa, että meillä on kyllä ihan maailmanluokan keskittymä moottoriurheiluun koko tällä alueella. Ja sitä kelpaa sitten markkinoida. Ja sen yhteyteen voi sitten jotkut muut asiat, mitä me ei ehkä tänä päivänä vielä ymmärretäkään, niin markkinoida muita myös tämän moottoriurheilun mukana. Ja sen hyödyntäminen on tosi tärkeää. Ja minun mielestä se on hyvä, että täällä alueella suhtaudutaan positiivisesti moottoriurheiluun. Se on juuri näin, ja me tiedetään, kun se 170 kuskia on ja niiden iskät ja äskät ja perheet ja mummit ja kaikki on, niin se on se aina triplasti lisää ihmisiä, niin kun mä tiedän, kun ne on ollut tässä torstaista keskiviikosta lähtien viimekin viikolla treenaamassa, niin tästä kun ne lähtee illalla taas sinne Kouvolaan pizzalle ja syömään ja sun muuta, niin siinä on aika monta euroa tulee paikalle tänne näin, kun kaverit käyttää palveluita. Se on ihan totta, että nämä ihmiset jättää rahaa alueelle, ne työllistää, ja tämä pitää muistaa, että silloin kun tämmöisiä tapahtumia on, niin ne aina tuo. Totta kai siinä on aina se oma työnsä järjestää näitä, mutta väitän, että kumminkin mikään mainoskampanja ei koskaan ole niin tehokas kuin se, että menee suusta suuhun, niin se viesti, että hei, sinne kannattaa mennä, se oli hyvin järjestetty ja kaikki toimii. Ja kaiken ajan on tähän loppuunkin vielä pitää kiittää, että kun itsekin on nyt ollut tässä 2 vuotta mukana, niin kun puhutaan aina tapahtumista, isoista organisaatioista sun muuta, mutta loppupeleissähän näitä pyörittää vain jotkut, niin kuin puhuit, ihmiset, ja esimerkiksi tässäkin takana, kun on Laineen Mikko, kenen kanssa äsken juttelit tuossa noin, niin sinne iso kiitos, että on jaksanut, koska yksistä ihmisistä tällaiset tapahtumat tulee, jos ei hän jaksa tai moni muu jaksa, niin me ei oltaisi täällä. Se on ihan totta, että aika usein on huomannut sen, että joku tapahtuma, niin sinne tarvitaan positiivinen kylähullu. Semmoinen ihminen, joka uskoo siihen, vaikka kukaan muu ei usko. Ja sitten kun se lähtee menemään, niin meillä on yleensä, varsinkin meillä kymenlaaksolaisilla semmoinen tapa, että katsotaan vähän kauempaa, mitenköhän äijän käy. Ja sitten jos sille käy hyvin, niin sitten me tullaan paikalle ja sanotaan, että minähän olin alusta saakka sitä mieltä, että hyvähän tämä oli. Että jos jonkun viestin haluaisi tässä laittaa ihmiselle, niin tukekaa ihmisiä silloin, kun tämä homma lähtee, että uskokaa siihen, että tästä voi tulla jotain. Se on juuri näihin Lindströmin viisaihin sanoisin, ei muuta kuin hei, me mennään takaisin yläkertaan, me mennään motorhome yläkertaan, siellä on champagnat sitten siellä, niin hei, ei muuta kuin tervetuloa racingin pariin, hei Jari. Kiitos. Kaikkiaan 37 kuljettajaa osallistui pienempien 9-13-vuotiaiden kuljettajien miniluokkaan, missä ajetaan 60-kuutioisilla moottoreilla. Kaikki kilpailijat osallistuvat avoimeen luokkaan, mutta ensimmäistä vuotta luokassa ajavat osallistuvat lisäksi minirookien luokkaan, joka palkitaan erikseen. Aika-ajojen paalupaikalle ajoi aikanaan Kimi Räikkösen taustajoukoissa ollen Kalle Jokisen tamperelainen kuljettaja Vili Hakala, ennen virolaiskuljettajia Joosep Blanckenia ja Carmen Gravia. Aika-ajojen 4. sijoittunut Ruben Volt ajoi alkuerissa voittoon ja 2., joten hän lähti paalupaikalta ensimmäiseen finaaliin. Volt ajoi vahvan finaalin ja voitti sen jälkeen ennen viime kaudellakin sarjassa ajanutta 9-vuotiaasta Rolli Motorsportin Mark Dubnitskia. Suomalaisten kunniaa palkintokorokkeella piti yllä 3. sijoittunut espoolainen Joni Heikkilä. Sipolainen Veeti Rajala, joka voitti viime kaudella minien tavoitellun mestareiden kilpailun, ajoi toisen finaalin voittoon. 6 vuotta kartingia harrastanut Mikko Taskenen Iisalmesta oli luokan 2. ja virolainen Volt täydensi upean viikonlopun 3. sijalla. Rookien luokan kuljettaja oli ryhmästä 3. ja rookien voiton nappasi Blancken, Pirelartilla
ennen hämeenlinnalaista Jesse Saarista ja Oulusta tulevaa toista Pirelart-kuljettajaa Oskari Mikkolaa. Rookie-luokan tuplavoittoon ajoi Kunnasta kotoisin oleva Joosef Blanken. Hän voitti kaudella 2017 mikroluokassa Viron mestaruuden, joten kausi lähti hänen osaltaan erinomaisesti liikkeelle myös miniluokassa. Ensimmäistä kertaa IAM Series tapahtumissa ajoi myös espoolainen Peik Abrahamsson ja heti kotiin viimeiseksi tuli kakkossijan pokaali, kolmas oli Kimi Tani. Kadet on pienin luokka, jossa ajetaan 125-kuutioisilla IAM X30 moottoreilla. Sama moottori toimii pienin muutoksin kaikissa X30-luokissa, paitsi Super Shiftereissä. Imatralta tuleva vuoden 2016 kartingliiton mestari Miko Huhtanen ajoi uudessa luokassa heti paalupaikalle Ennin Veeti Veliiniä ja kotiradallaan kurvanutta Eeli Järvistä. Huhtanen ja Velin voittivat molemmat yhdet alkuerät, mikä piti Huhtasen viikkipaikalla finaalivaiheeseen. Velin oli siis toinen ja miniluokassa aiemmin voittajana pannut Jiri Mynttinen kolmas. Kaikkiaan luokassa oli 15 kuljettajaa. Ensimmäisessä finaalissa Mynttinen ajoi voittoon minimaalisella marginaalilla ennen Huhtasta ja Veeti Velin oli kolmas. Lohjalainen Velin ajaa Pirelart rungolla ja hänen huippusuorituksiinsa kuuluu kansainvälisen X30 Nordic Challenge-kilpailun toinen sija miniluokassa viime kaudella. Velin petrasi vauhtia entisestään toisessa finaalissa ja Huhtanen joutui tyytymään toistamisen kakkossijaan. Salolainen Milo Kaskinen oli kolmas. Milo on nuorempi painos IAM-kilpailuihin osallistuvista Kaskisen veljeksistä. Patrick Hakala vie miniluokan mestarina heti paalupaikan tulokkaana X30 junior-luokassa. Keväällä ulkomaillakin kilpailut suomalais-virolainen kuljettaja oli nopein ennen Olli-Petteri Munnetta ja Rimmo Kadapikia. Alkuerien jälkeen Hakala oli edelleen kärjessä, mutta tulokas kuljettaja Olli-Petteri Munne oli Toni Kart-rungollaan ja yhdellä voitollaan toinen, ja Kadapik piti kolmannen tilansa 48 kuljettajan joukossa. Ensimmäisen finaalin voitosta käytiin kova kamppailu, mutta luokan hallitseva mestari Aix Racing Teamin Rimmo Kadapik iski, kun tilaisuus tuli ja ajoi lähdön voittoon. Munne tuli marginaalisen 7,5 sekuntia perässä, jonka vanavedessä tulivat myös Hakala ja Matias Salonen. Mestari vei ja muut vikisivät. Sitä oli X30 junior-luokassa virolaisen Rimmo Kadapikin toiminta Aix Racing Teamin kanssa, kun hän ajoi myös toisen finaalin voittoon. Patrick Hakala varmisti virolaisille kaksoisvoiton ja Munne vahvisti saman kolmikon palkintokorokkeella. Virolaisten vahvaa edustusta tapahtuman pääluokassa jatkoi senior-luokassa Siim Leedmaa ajamalla paalupaikalle. Tammelasta kotoisen oleva ja kansainvälistä menestystäkin saavuttanut Lauri Leppä oli toinen ja toissa vuoden mestari Elmeri Peippo kolmas. Alkuerien jälkeen Peippo teki paluun kärkeen ja Leedmaa pudotettiin toiseksi 40 kuljettajan joukossa. SFN Motorsportin Copcart-kuljettaja Arttu Salmela nousi kolmanneksi. Aix Racing Teamin Siim Leedmaa voitti ensimmäisen finaalin ennen vaasalaista kosmikkuljettaja Darius Mohandaburia ja Elmeri Peippoa. Miika Haapanen oli armeijasta vapaalla ja palannut Toni Kartilla kärki vauhtiin ollen neljäs sekä Salmela kurvaili viidenneksi. Nopeammasta kierrosajasta vastasi seitsemänneksi ajanut Lauri Leppä. Toinen finaali oli sen jälkeen kuljettaja Elmeri Peipon näytöstä ja hän karkasi muilta ajaen voittoon peräti 4 sekunnin marginaalilla, vaikka erot parhaissa kierrosajoissa mitattiin 1000 sekunneissa. Leedmaa täydensi erinomaisen viikonlopun ollen toinen ja Mohandapur täytti palkintokorokkeen viimeisen sijan. Leppä ja Haapanen olivat 4. ja 5.
Master-luokassa kuljettajien minimi-ikä on 30 vuotta, joten joukossa on valtavasti kokemusta lajin huipulta, mutta myös mukana on monia lajin vasta myöhemmällä iällä löytäneitä kuljettajia. Luokan suosio on valtava, sillä peräti 22 kuljettajaa osallistuu kyseiseen luokkaan. Myös sarjapromoottori Mikko Laine teki paluun Fullerton auton ratissa ja ajoi heti paalupaikalle ennen hallitsevaa mestaria Jani Fokinia. Parolin kuljettaja Markus Autio Jyväskylästä oli kolmanneksi nopein. Laineella oli draamaa heti alkuerässä, sillä kaasuvajeriongelmien vuoksi hän joutui tulemaan varikolle jo ennen lähtöä. Näin Fokin ja Autio kävivät kovan kamppailun voitosta. He kuitenkin rikkoivat autosta nousemalla parfermeen sääntöä, joten Toni Lindholm oli alkuerän virallinen voittaja. Toisessa alkuerässä Autio oli vahvin ennen Fokinia. Lindholm starttasi finaaleihin paalota ennen Autiota ja Formula K-kuljettajaa Ville Leppästä. Ensimmäisen finaalin voittoon ajoi 9. ruudusta lähtenyt Laine ennen Markus Autiota. GP Racing runnolla ajava Jani Fokin oli saanut italialaisen Gian Cavacchiutin tehtaalta tiimin tuoksi, mikä ajosuorituksen siivittämänä vei hänet palkintokorokkeelle. Temptation Island-ohjelmassakin esiintyneen Lindholmin ensimmäinen finaali päättyi katkeraan keskeytykseen jäähdytysnesteen vuotamisen vuoksi, mutta hän paikkasi sen hienosti voittamalla toisen finaalin. Laine ja Autio kävivät kovan taistelun kakkossijasta, missä vahvempi oli Autio lopulta 0,007 sekunnin marginaalilla. Supershifterit olivat uutena luokkana mukana, missä 175-kuutioiset moottorit hurjalla väännöllä, 6 vaihteella ja 50 hevosvoiman teholla tarjoavat niin kuljettajille maksimaalisen haasteet kuin katsojille erinomaista viihdettä. Kansainvälistä menestystä niittänyt Kaspar Korjus ajoi ensimmäisen aika-ajan paalpaikalle ennen Yamaha-luokan Suomen mestaria Kaisa Eiristöä, joka oli muutaman sadasosasekunnin perässä. CRG-kuljettaja Mika Niskavaara oli kolmas. Alkuerän voitot menivät Korjukselle ja Eiristölle 1-1, joten Korjus lähti paremman aika-ajotuloksen siivittämänä paalupaikalta ensimmäiseen finaaliin. Niskavaara oli edelleen kolmas ja Daniel Louko oli noussut neljänneksi. Kaspar Korjus piti virolaisten lipun finaalissa korkealla stepillä ja sekä naisten että suomalaisten lipusta piti huolta Kaisa Eiristö kakkostilallaan. Helsinkiläinen Fullerton-kuljettaja Santtu Juntunen oli kolmas. Toisessa finaalissa Korjus koki teknisiä ongelmia ja Kaisa Eiristö nappasi voiton kaikkien aikojen ensimmäisenä naiskuljettajana IAME-sarjassa. SM-kilpailussakin palkinnoilla ajanut Niskavaara oli toinen ja Ruhanaalle Ninar-kuljettaja Jussi Kuivakangas oli kolmas. Kuivakankaan mekaanikkona toimi kilpailussa entinen Formula 1-kuljettaja J.J. Lehto, joka omalla panoksellaan auttaa suomalaisia nuoria urallaan. Palkintojen arvonta on ollut perinteisesti viikonlopun kohokohtia etenkin nuorille kuljettajille. Tälläkin kertaa tarjolla oli suuri 40-tuumainen taulutelevisio, Xbox-pelikonsoli, Bluetooth-kuulokkeita ja kaiuttimia, rengassarjoja ja muuta kaikkea kivaa. Arvonta suoritettiin lasten tikkakilpailulla, mistä on Hamiltonin johdolla tullut todellinen suosikki hetkikisa viikonloppuun. Tälläkin kertaa iloisuus ja onnellisuus paistoivat voittajien kasvoilta. Sarja koostuu 5 kilpailuviikonlopusta ja seuraavana vuorossa on Rakennus Hassisen tarjoama Joensuun osakilpailu Ylämyllä 9. ja 10.6.2018. Sarja huipentuu, kun noin 30 suomalaista kuljettajaa osallistuu luokan epävirallisiin MM-kilpailuihin Ranskan Le Mansissa lokakuussa. Tämän lisäksi taistellaan elokuussa IAME Nordic Cupissa Pohjoismaiden mestaruudesta ja syyskuussa IAME Baltic Cupissa Baltian herruudesta. Kiitos seurastanne, nähdään seuraavassa jaksossa.